Kyllähän jotkut mun lähisukulaisista ihmettelee tätä mun elokuvaharrastusta, että miksi aina kauhua tai tuommoista skifiä tai tuommoista tosi outoa ja raaka ja innoittavaa tavaraa. Tai miksi ei semmoista normaalia kilttiä elokuvaa. Sitten kun mä niille yritän selittää, että mikä näissä viehättää meikäläistä, niin se on ihan niin kuin puhuisi jollekin tyhjäpäille, että mä oon oikeastaan luopunut koko sitä hommasta, että mä yritän järkyttää näitä lisää mun elokuvaharrastuksella, että katsoko ne mitä haluaa, niin mä katson itse hyviä elokuvia. Jos pitää valita kirjan ja elokuvan välillä, niin elokuva. Esimerkiksi tämä Robocop. Meidän sensuuri otti sitä pois 10, vai oliko se peräti 11 minuuttia melkein tästä pätkästä. Ja ei se mun mielestäni, mun mielestäni tietenkään ollut mitenkään niin hirveän väkivaltainen. Mutta eihän tämä mikään lasten elokuva olekaan. Tässä on K18 ja sen alle ei mukamas saisi katsoa. Ja yksi 10-vuotias pikkupoika sanoi, että tämä on ihan tyylössä. Kyllä niin parhaat elokuvat on ollut sellaisia, jotka on niin vedonnut tunteisiin, eli nostanut niin mielialaa ja tavallaan auttanut siinä niin sanotusti todellisuuspaossa, että avannut tavallaan ihan uuden maailman eteen. Mun ehdoton suosikkielokuva tällä hetkellä vielä on Fight Club, eli David Fincherin semmoinen kaikkia välitön klassikkoelokuva. Sitä ennen pitkään oli tuo Seven, eli sama ohjaaja sarjamurhaajaleffa. Sitten yleensäkin tommoset synkemmät elokuvat, niin kuin Lost Highway ja Eraserhead Lynchiltä ja Crow ja Dark City Alex Proyasilta ja Tim Burtonin Batmanit. Niin, mun lempparileffani on oikeastaan toi Conan Barbaari. Ja 3. asteen yhteys kanssa. Ja Tähtien sodat on tietenkin aika mielenkiintoisia, mistä mä tykkään, koska ne on semmosia satuja. No Alex Mäkelä eka pitkä. Spede tuotti, sitten se siirtyi Solarille. Seli tuottaa nykyään jutskia. Pekko, vitsi mitä lässyä. Eka se oli hyvä, ei ole kadonnut maailmalla läheskään niin hyvä kuin Jurassic Park. Oli vielä parempi. No itse asiassa mä en katsele leffaa ohjaajan perusteella koskaan oikeastaan. No totta kai joku Spielberg on ihan ok, mutta kun mä en niistä ohjaushommista tajua hevon mitään, niin antapa sen olla. Kauhu ja skifi on nimenomaan semmoisia elokuvan lajeja, jotka kiehtoo meikäläistä, eli semmoiset synkät ja erilaiset tarinat, todellisuutta poikkeavat tarinat, eli semmoista, jotka vie tästä tyylisestä arjesta kauas pois, semmoisia ihan omiin maailmoihinsa. No, on tietysti niin kuin ehdotettu, että olisi hieman ehkä jotain muitakin harrastuksia kuin elokuvien katselu, mutta niin no kerran vanhemmat pakotti mut pienempänä poikana jats-balettiin, mutta kyllä mä mieluummin katson elokuvia. Kauhupätkät on kans ihan ok. Ja se on kai siitä kiinni, että nämä leffathan nyt on niinku satua vaan. Ei normaali ihminen missään normaali toiminnassaan kai kauhu mitenkään tollai joudu muuten kokemaan. Mä käyn myös aika paljon elokuvissa tuolla Oulussa, sillä on hyvät teatterit, jopa yksi THX-teatteri. Elokuvat on toteutettu nimenomaan katsottaviksi teattereissa, että sillä on semmoinen ihan omanlaisensa tunnelma, mitä kotona videota katsellessa ei saa millään, eli sillä on hirveästi porukkaa katsomassa samalla kuin pimeässä salissa ja iso kangas ja hyvät äänet. Ja varsinkin jos on kauhuelokuva, niin tytöt kiljuu siellä. Mä maksan nyt tästä hommasta, että mä saisin tehdä tätä. Näkis leffoja. Sovitaanko Tommi, vähän voitais sitten sopia? Niin mä maksan sulle siitä. Sä maksat mulle siitä, että sä teet minun työn. Okei. Sovitaan niin. Toinen on elokuvalippujen hinnat.
ne on työttömällä vähän helvetin korkeita. Ja toinen on sitten se homma, että siellä ei pääse tupakalle ilman, että toi kuvanautinto katkee. Plus sitten se, että siellä on tyypillä karkki, jotta paperi ratisee. Kolmanneksi siellä on porukalla kellot, jotka joka tunnin välein piipittää. Ja neljänneksi nykyään ne rupeaa olemaan puhelimet. Tuo voisi kyllä olla jonkun ala. Ei ole kopiosuojaa. Ottaa harkintaa. Yleisesti ottaen mä en pidä elokuvista, joissa tavallaan pyritään tekemään niin kuin suuremman luokan juttua pienemmän luokan budjetilla. Eli ne on auttamattomasti tuomittu epäonnistumaan. Tuosta Suomen idiotimaisesta elokuvan sensuurista piti käydä siellä yli 10 vuotta, että siinä meni oikeastaan meikäläisen paras elokuvaharrastus aika ohi, että piti noita elokuvia hankkia osi ulkomailta. Alex Proyasin Dark City. Yksi komeimpia elokuvia, mitä ikinä on nähnyt. Jotenkin se puoli vuotta aikana ottaa, tuli leffa silloin aikana. Tässä olikin odotuksen arvo, tämä on ihan loistava. Mulla on tämä koksattu. Siis eikä sen elokuvan vikaa, jos porukat toisia hakkaa kartsalla. Ja mä oon sitä mieltä, että ne tyypit, jotka sanoo tällaista näin, niin ne on nykyään about 50 ylittäneitä tyyppejä tollain keskimäärin. Ja niiden oma elokuvan makuunsa on, mikä se mahtaisi olla, Katarina ja Munkkiniemen Kreivi sun muuta tällaista suolipoina, mitä ihmiset viitti katsoa nykyään. No jos ajattelee kotimaisen elokuvan tätä viimeaikaista nousukautta, niin se on kyllä poikkeuksellisen hyvä kausi suomalaisen elokuvalle, mutta mä pelkään tietysti, että se jää väliaikaiseksi. Mä en mitenkään hirveästi ole suomalaisia elokuvia katsonut viime aikoina näistä uusista, että tietenkin ihan kiva, että suomalainen elokuva on nousussa. Yleisesti ottaen mä en kattele kotimaisia elokuvia, koska ne on niin teeskenneltyjä. Ainoa mikä nyt on mennyt aika mukavasti on tässä Simpauttaja, mutta sekin on vissiin vain TV-elokuva ja nämä mitä tulee nykyään ykköseltä maanantai-iltaisin, niin en mä jaksa katsoa niitä. Yleensä joku draamaa pätkää, ne on niin paskoja, ettei niissä, no niissä ei pysy hereillä ollenkaan. Kuka hemmetti jaksaa katsella semmoista kuin joku ranskalainenkin pätkä? Onhan ne varmaan fiksuja ja taiteellisia, mutta ne on liikaa taiteellisia meikäläisellä, joka ei taiteesta ymmärrä hevo mitään. Lyhytelokuvissa tulee eniten tuoreita ideoita. Että se johtuu siitä, että kuka tahansa pystyy niitä tekemään, koska ne ei maksa montaakaan 1000 tai 100 markkaa. Että ne on ehkä niitä parhaimpia lähteitä uusille ideoille. Että kyllä aina kun Tampereella on nämä lyhytelokuvafestivaalit, niin kyllä mä suurin piirtein asun siellä. Eihän mä koko aikaan naama telkkarin linssissä. Ja sitä paitsi en mä ymmärrä niitä tyyppejä, jotka sitten taas haukkuu meikäläistä, kun heillä on omat harrastuksensa, joihin meikäläinen ei koskisi, ehkä bensakanisterin kanssa. Kyllä siellä vauhtia oli. Että se mikä kuvassa nyt ärsyttää, hirveä suositus tulla, se on tullut nyt se niin kuin kuvassa niin kuin kesken jonkun liikkeen hidastuu ja sitten sen jälkeen jatkaa taas. Se rupeaa ärsyttää. Mutta siis silleen, mikä siinä tolle katsoo sen niin kuin silmät puoliummessa, niin kyllä se aikansa viihdyttää. Välillä vähän perse puuttuu, mutta aina se on kokemus nähdä valkokankaalta.